Mitä täällä tapahtuu? Palaks täällä jo koko sauna? Jumalta on vaan pimeetä, kun pitää naitsottia. Näin. Kyllä. Katsopas tätä näin, katsotaan tämmönen ominaisuus tässä kamerassa. Katsotaan tämmönen hieno. Jos on vähän pimeitä, ei näe tuota tekstiä lukea tuossa. Pistetään tuossa toi tommonen nightshotti päälle, että pystyy pimeiseen kuvaamaan, niin voi. Kota. Mites, oliko siinä mun videokamerassa toi? Sulla on se valokia täällä nightshotti, siinä oli sulla kummatkin siinä. Siinä pystyy... Silläkin voi. Oh. Pitäis ruveta silläkin opettelemaan kuvaa. Oh. Se samanlainen kamera, ei kun samanlainen kasetti käy siihen. Mä en muista, oliko se vanha kamera kasetti vai oliko sitä mallia, mikä tässä vai muista. Se on pieni, helvetin pieni kasetti, mikä sinne käy. Mä en muista kumpi, mutta mun mielestä se oli varmaan tää malli. Otetaan kiukasta kuva. Otetaan nyt sitten kiukasta kuva. Kiukasta kima. Mitäs malli järjestelmä kameraa tää nyt sanoo? Kyllä minä tiedän. Mä en muista mikä tää on. Lumaksi lukees tossa. Joo, ihan lätti. Mikähän vittu tää oli? Lumaksin joku malli. Ehkä se voi joku meidän YouTube iloinen kertoa, mikä on Lumaxin äänestä. No. Joku Panasonic. Lumaxi siinä lukee. Tuo lukee joku Panasonic. No vittu, zoomata sinne. Ei näy, pistää tuota noin. Missä se vipuu? Väärä suunta. Jaa, tuo lukee. Joku, se näkyy. Joku pitun Panasonic. DMC FZ30. Kyllä. Vittu, kun osaa siellä käyttääkin kokonaan näitä ominaisuuksia. Lumaxi on joku... kuvauksen tyyppi sitten Lumaxi on. Ei mitään, tästä sauna lähtee. Paavo Pönttö, otas musta ja patesta kuva, kun me ollaan tossa.